Matkastani moni kysyy, miksi sen teen. No, siihen on parikin syytä. Yksi on se, että minä en usko en länsimaalaiseen tiedotukseen, enkä myöskään venäläiseen tiedonjakoon. Sodan ensimmäinen uhri on totuus ja nyt Venäjä ja Ukraina ovat sotineet jo 4 vuotta. Paska tilanne toivottavasti loppuu pian. Ja on tässä vielä semmonenkin syy, että jos joku on hankalaa, niin kyllä sitä ainakin yrittää täytyy. Onnistuuko se? Ja Venäjän matka tänä päivänä, sen moni luokittelee hankalaksi. Venäjällehän pääsee monia reittejä. Suomi on ainoa EU-maa, joka on sulkenut rajansa. Aikanaan erään pääministerin toiveesta meille tuli moninkertainen määrä pakolaisia, kun se rykäsy, joka sieltä Venäjän kautta tuli ja joka olisi hallinnoitavissa. Mutta, ostin sitten lentoliput Istanbulin kautta. Yhden kerran olen matkustanut Narvan kautta ja se tiesi 4,5 tunnin jonotusta. Näin ollen Istanbul on se helpoin retki. Nonni, nyt ollaan Narvassa ja bussi pysähtyi tähän tossa. Olisiko 200 ihmistä jonossa tohon Viropuolen tulliin. Kaippa tästä tänä päivän läpi mennään. Mut sit on edes tietysti Venäjä tullia. Mitä siellä menee aikaa? Jännä kattele. Istanbulissa siis vaihdan lentokonetta ja sillä sitten lennetään 350 euron hintaan Moskovaan. Tämä koko lentopaletti maksoi mulle 350 euroa Helsingistä Moskovaan ja sinä päivänä kun sinne lensin hinta olisi ollut 900. No, lento päättyy Vnukovon lentoasemalle. Yhtään droonia tai muuta härpäkettä ylimääräistä ei ilmassa onneksi näkynyt. Ja Vnukovon asema on sikäli kiva, että sieltä pääsee suoraan Moskovan metroverkkoon. Vnukovosta sitten ajellaan yhdellä junanvaihdolla Partizanskajan asemalle ja siitä on lyhyt kävelymatka Delta-hotelliin, joka sijaitsee täällä Ismailovin alueella. Hotellit Alfa, Beta, Delta ja Gamma rakennettiin vuoden 1980 Moskovan olympialaisiin, mutta ovat ainakin tämä Delta-Gamma-yhdistelmä on ihan kohtuullisessa kunnossa edelleen. Kaiken lisäksi sen voi varata sillä periaatteella, että maksaa vasta saapuessaan. Vasemmalla näkyy kahvila Hyvää kuin kotona. Siellä tarjotaan pizzaa, shaurmaa ja salaattia. Varmasti kaikkea muutakin. Nämä on ihan mukavia ruokapaikkoja, eikä edes Moskovan hintatasoon nähden aivan järjettömän kalliita. Tuossa edessä on nyt hotelli Delta, ja jos kiertää rakennuksen toiselle puolelle, niin siellä on hotelli Gamma. Mun hotellin vierestä, eli siis minun hotellini, totta kai mä sen omistan. Tämä Ismailovin alueen Delta-hotellin vierestä löytyy Ismailovin Kremli. Kreml, se on linna. Aha, tää juhlitaan vielä voitopäivää. Sitten Pabjevi. Juu, tämä Kremli on tämmönen aika kirkkaan värinen laitos. Täällä viimeksi tuli käytyä. Mä tykkäsin, tää oli itse asiassa hauska paikka, jos ne unohdetaan noi tykit tosta oikealta. No, pari tykkiä tossa muutenkin, mut hyvinkin tämmönen värikäs sano. Tolleen peräti monivivahteena, mut niin se on tää venäläinen rakennuskulttuuri muutenkin. Se on tuo harvoa vierekkäin 2 samanlaista kerrostaloa. Joskus voi olla 3, mutta
Sitten siellä on joku insinööri päättänyt, että näitä hän ei enää tehdä, kun hänellä on ihan uudet piirustukset. Ja kovin poikia on valokuvaamaan. Se tuo kaikesta otetaan valokuva ja en mä tykkää esiintyä niissä kuvissa. Olen kuvannut yhdet venäläiset häät ja se oli hieno kuvata. Ihmiset ei mennyt piiloon eikä pönöttänyt. Antiterror. Jaha. Semmonen. No ei täällä. Vartija ja tykit ja kaikki. Myös komea puukirkko. Aika saakeli hieno lohikärmepata. Joku nähnyt vaivaa, on kyllä hyvän näköinen. Tästä saisi jäätelöä, 250 ruplaa pallo vai? Vähän tää on nyt hiljana, kun ei oo kovin kaunis päivä. Saattaa käydä vielä sillä lailla, että vähän sataa ropsauttaa tänään. Siinä olisi maissia, kukuruusaa. Ja. Tässä olisi Kremlin mangal. Eli tämmönen mangal grilli. Nyt ei vaan grilli päällä. Ja siellä on poika ja Vennään karhu. Taitaa tyttökarhu koo huivi. Täällähän meillä onkin shashlikit kypsymässä. Oikein komea. Ja kasvisvaihtoehto, niin kuin nykyisin kuuluu, loovaa löytyy siellä. Musta tee olisi 200 ruplaa, 300 millilitraa. Tää kirkko on kyllä komea. Melkoinen pytinki. Eikä ole pieni tuokkaa, mikä lienee. Tähän siis mun käsittääkseni on ihan turistikompleksi, että turisteja varten rakennettu, mutta aika hauska. Jos mä oikein ymmärrän, niin tässä on asemuseo ja tietysti asemuseo pihalla tommonen 12,7 duska. Katsotaan mitä tämmönen lysti maksaa, jos ton menee. Auki näyttää olevan. Onko tää sen arvoinen? Katsotaan. Он был сделан в блокадном Ленинграде в 1943 году. Это лучший пистолет-пулемет Второй мировой войны. Maksimi ja Sokolövi pyörä jalusta. Здравствуйте, у нас ход плата. Здравствуйте. Окей. Международный нефть. RPG vai mikäs tää В on? принципе, сейчас. Katsotaan tarkkaan pojakivääriä. Должно быть устроено оружие войны. Alempannu Aksu eli AKS 74U. Возвратная пружина шептала. Все. 74, tää on joku voimennettu. Попала грязь, открыл выдрику и продолжает использовать. Sitten itse askareltu
vähän lyhennetty. Это вот конкретно сделано Tilamiina. в паровозном заводе вот Крыму. Tää on joku А магазин tuoreempi в sitten. Ленинграде, Ленинградский завод механический. Siellä ei näin Dragun ovi. Железные машинки для детей. Да, а штамповка? Дерево все пожгли. Вот, поэтому штамповка. Joo, sikäli hauskaa, että näitä saa Ну, на войну käpistellä немножко täällä. опоздал, то есть десантники вооружались, разведчики. Siinä on vähän niinku MP5, mutta ei sinne päinkään. Лазерских, как я сказал. Потому что ППЖ уже шло миллионным тиражом. Jostain tuo pidä taittua. Наступление никто не перевооружает. Onko hitsattu Вот kiinni? это всё штампуется на заводах. Там их сколько, по-моему, Konepistooli. Они до сих пор на складах лежат у нас. Уса у нас в основном для вот этих городов, регионов, 400 метров в основном. Отведи вправо. Kappas Thompson. Нет. Да, вот это вот язычок вправо, вправо. Вправо у тебя где? Это лево. Так, мальчик. Se taitaakin just aivan, että kun tuossa on MG42. Ну правильно, чтобы какой-нибудь идиот сюда даже холостой патрон не вставил. Знаешь, почему это не получилось? Потому что он на предохранитель. 23 километра. Siinä Да это я. on tokarevi. Дерните все. Ja sitten olisi tarkkoampuja kivääriä 30. Да это все гражданское. Miettiispäin. То, что вот я объяснил в магазине. Mistä oli puolessa? Meillä on täällä Все российское. Makarovi. Mulla on ollut muuten tämmönen Makarovi joskus. Aika karu työt, mutta toimii. Sopinut tämä on. Не закрывай другой глаз. Grats. No siellä on klassinen Nagani. Прикладство еще опасное. Так не видно его. Ну, Tokarevi TT33. Макаром вот можно. правым глазом. Вот так Смотри стали, вот сюда, так видишь, стали. дыры. Вот Найдешь муж. так стали. И вот Не просто закрывай будет глаз, не видно, мешай. когда это. фотография идет, Привыкай. значит, буду- Katsotaas mitä tämä käytävä päästä löytyy. Tuo pyssyinnostus täällä on valtavaa, mutta tietysti kun maa on sodassa, omani poikasi sovitteli kaikki ja oli niin innoissaan. Ja tää ase-esittelijä sitten sanoi, että hän on valmis Ukrainaan. Mä luulen, että ei oo, vois mennä paskahousuun puolesvälissä. Joo. Tuolla sanoisin А здесь просто, я не знаю, как они on tuo воду налили или как там сделали. kirpputorialue tai myyntialue, mutta nyt se on aika hiljaisen näköinen. Nice. Красивая. Вольф? Wolf. Да, вот Вольф. Из чего он сделан? Это Фокс, это Вольф. Маленький Wolf. Хороший Вольф. Есть большой тоже пик, вот очень большой. Сибирь. И вот, очень большой. Вообще большой. Se on hieno. Супер. Että очень красивая. Да. Накидки есть. Россия, новые вот такие дизайнерские. Хамелеон. Накидушки. Есть Фокс. Да. Есть Сибирь Фокс. Expensive, natural. Että Color Это Fox. Color Fox, да. Шарф есть. Шарф. Есть ободок, если мадаму надо. Хороший ободок. Стрейч. Сюда, сюда. Стрейч. Хороший дизайн. Чинчил. Chinchil. Да. Рофрон?
Ja из Finlandia. А, Финлянд? Finland. Финляндия, мой друг есть в Финляндии. Aha, Вот хороший мадаму. Ободок. dog. Ободок. Фокс. Fox. Ja, ja. Престрейдж. Финни любит это, Финляндия очень покупает. Бери, дискаунт сделают. Есть Блейк. Блейк. Is this natural Blake? Or... Нотр Блейк. Да. Возьми, хороший дискаунт сделают. А есть еще Глоус. Есть здесь сувенир, смотрите. Шали есть. Шаль. Minä jest только один маленький Zemodan Да. и Finnish Customs. Не, поместится, потому что хочешь такой шарф дам, да? Вот Вольф есть. Вот Вольф. Подарок можешь сделать, натуральный. Это Вольф. Шаль. Да. Дискаунт делаю. 5000 стоит, 2000 отдам. 2000. Финляндия у меня друзья есть. Сумка есть, мофта есть. Мофта. Есть такой шаль. Вот такой шаль. Все есть. Это очень красивая. Давай хороший шапку покажу тебе. Nyt katsotaan hienot hatut. Shapka. Се? Селебе? Он гравли. On komia. Фокс. Давай возьми, я тебе дискаунт. Я мани нету. Дискаунт сделаю, окей? У тебя большой голова? А, у тебя сейчас я Jaha, тебе большой дам. katsotaan miltä meikäläinen näyttää. Tällä kettuhatus. Большой дам. Маленький. Я тебе сейчас большой биг дам. О. Не это. О. Очень большой, красивый. О, под глаз цвет. Вот это возьми, друг. Kyynykelppa. И вот это зеркало. Очень красивый, друг. Большой размер. Вот это хорошо тебе. И дисконт сделаю. Супер. Супер. Видишь? Että otsin sarka. Дешево дам, дешево. Скидка у меня хорошая. Да. Хочешь Тейлом фокус? Подарок что-нибудь Тейлом. Спасибо большое. Хочешь Мария Финляндия? Вот такой. Вот такой, друга. Rabbit. Children есть? Возьми дешево. 10,000 стоит, 5,000. 3,000. 2,5. 2,5, okay? I ask my wife if Okay, she 2,000, wants something, 2,000, but I can't pay Хочешь? without his Хочешь premise. бизнес, И так. Сувенир наш, смотри. Сувенир возьми. О, 62 тебе. Чипа. Мне вот дать? Большой главный. Не, еще больше есть. Еще биг дать? Еще биг есть. До свидания. Okay, one И five. спасибо большое. 1000. Ну что, ничего, мадама тоже невозможно, Russian, present. Посмотри, что Nyt ei voi. Окей, 800, 500, эй, друга. Друга, Фин, Финляндия. К сожалению, нет. 500, Siinä olisi kyllä hienot purkikset ollut, mutta en mä nyt kyllä rupea ostamaan. Mulla on niin saatanasti tavaraa muutenkin vietävänne. Meinaa, 1000. Конечно, 500 тебе. За 500 хотел стать. mä en tiedä uskaltaa tommosia Suomessa laittaa päälle enää, kun tulee joku kettutyttöklaani ja tekee pahoja. Where you from? Finlandi. No, that's interesting. Это не холодный день. Polar fox, red fox, mink, women's, men's, army, souvenir hats, Kazakh hats, Очень красивая, да. tablet. Спасибо. Ja sitten on nämä perinteisemmät matkamuistot, erilaiset puuesineet ja noi venäläiset kulhot. Давайте, поздравляйте, не болейте. Siinä on noita juomalaseja.
Niitäkin meillä on, eikä ole ikänä käytetty. No nyt löytyy jo karhupäitä ja vähän on surullisen näköisiä. No toi on kyllä aika äärimäkkä, täytyy myöntää. Susi. Häähosusi. Выбирайте шаль красивую, русские платочки. Очень красивая, да. Russian tradition in this very nice. Да. 500 рублей, 500 рублей только. Нет, спасибо. Today big discount, my friend. Да. Не надо. Translation? Where you from? Finland. Finlandia. America. Finlandia. Finlandia, niet Amerika. Finlandia. Finlandi. Санкт Петербург. Da. Same. Melkein joo. Finlandia big. This big. Siinä olisi Matryoska tyttärinä. Moskova kupit, aika hienoja. Mut nuomausta kans Viipuri-puolelta. Sao cái chất liệu nó xấu nhỉ? Bọn đừng có tìm đi internet, bây giờ anh chọn cái nào anh thích đi chứ bọn tìm internet thì chịu. Tää siis oikeasti, jos haluaisi tommosen turkiksen jutun, niin varmaan edukkaasti saisi. Hinta putos sitä mukaan, kun poispäin käveli. Ei se kyllä kallista olisi, mutta täytyy tiedustella puolisoltakin. Haluuko hän semmoisen jonkun? Mutta niistä voi nykyisin tulkata, joku loukkaantuu ja oi, siinä olisi nyt kaikki mahdolliset Faberisen munat. Lounaskärry, kvassia ja muuta. Joo, vähän tää on nyt hiljainen sillä, että tää on ihan täysin lauki. Tää on väliin aika lailla äärimmäisempi paikka, mutta hieno tää silti, kun mä tykkään tästä kaiken näköistä tavaraa.